Morjesta muille kaikille ihmiset. Viime videossa me vedettiin nämä kaksi Pantheonia, niin seuraavaksi me voitais vetää Pantheon of the Sage, mutta mä en usko olevani valmis, koska niinku en oo pelannut hetken tota vastaan, niin seuraavaksi voitais mennä pelaan näitä täällä, koska ne alkaa te helppoja. Aloitetaan vaikka näistä ylhäällä olevista, että Soul Warrior, Haunted God of the Sanctum. Että juu, ne voitais vetää kaikilla modeilla. Siinä oli ehkä koko pelin helpoin bossi ikinä. Sitten mitäs tää Ascended. En muista miten tää muutti tätä ollenkaan, mutta eikö nyt spamannasta näitä. Okei, tossa alkaa olla vähän vaikeuksia, kun torpeitakin Okei. Juu, toi alkaa olla vähän vaikeampi tossa kohtaa, kun toi alkaa tekee tommasta. Pitäis varmaan... Öö, juu, mä valmistunut tohon Radianttiin seuraavaksi, että juutetaan varmaan niinku sitten tehdään tätä toi pois, Sharp Shadow. Mä en tiedä, että vois sitä overcharmaa, mutta mä en overcharmaa vielä, koska vaikka ei ole huijausta, mutta mä en vielä viitsi, eli uudestaan. Ton takia aina pitää, aina kun se dashaa, aina kun dashaa sua kohti, niin sä hyppäät yli. Ja aina kun se tekee ampuu ton, niin pitää dashata sen läpi. Tai juu. Taas meni väärin. Noniin. Kato, onnistu. Ton takia aina harjoitus tekee mestarin. Ja nyt se on Radiantalta päästy. Taas mennä tohon normaaliin buildiin, että tuo pois. Shaman Stone ja Mailmaster Glory. Seuraavaksi tehdään, tota ei. Tehdään toi Soulmaster eka, kun tää on se yksinkertainen. Mä oon läpässyt tätä Radiantilla jo. Eli juu. Tee jotain. Tulee tämä. Toi on vähän helppo. Niin mä lukea tästä niin lukea, että seuraavaksi. Mä oon niin hiljaa näissä, tää on niinku tyhmää. Mä keskityn liikaa, mutta mä en oikein tiedä. Miksi puhukko jo mitään puhuttavaa, eli nyt uudestaan, eli Soulmaster, Covetous God of Soul. No niin, että Ascend. Juu, pitää väliä. Jäpeti jäpi jäp.
Apua. Apua, toi tulee olla ongelma. Mä oon aivan liian... Mä oon vielä olla aivan liian mikä se on, ahne. Nyt uudestaan tämä kohta. No niin. Sitten seuraava lähtee sama bossi, mut vaan Radiantilla. Mä taas vähän saman kompo kuin tohon, että täältä näin. Noita mä en äsken käyttänyt ollenkaan, paitsi mä käytin, mutta sitten vaan tuo tuohon mukaan. Mun pitäisi ehkä auttaa vähän enemmän tossa. Ei vittu, mä käytin Nail Artsia aika paljon tossa. Juu, tässä kestää 5 kertaa enemmän ladata. No juu. Nyt tulee tää oikeesti vaikea vaihe. Juu, jep. Okei. Okei, toi oli tosi paha. Toi oli vähän liiankin lähellä oman makuun. Toi oli oikeesti vähän liiankin lähellä. Mä en tykännyt tuosta ollenkaan, tuosta miten toi teki noin. Okei, toi oli vähän... Okei, souleja ei kannata ollenkaan käyttää tossa. Nyt opittiin tuo. No niin. Yksi yritys.
Nyt voitaisiin seuraavaksi mennä vähän tai helpompia bosseja. Vaikka No Ice, mutta onko mun nyt oikea kombo? Mä ehkä vähän Shaman Stonein takaisin, koska tuo Mark of Pride on aika. Ei se nyt niin tärkeä loppujen lopuksi ole. Seuraavaksi tehdään, no, Elder Who. Toi on niinku peli helpoin bossi ikinä. Okei, no se on niin helppo ollutkaan. Otin yhden damagen ja toi on vähän paha. Okei, toi kun alkaa spämmään Vengeful Spirittiä, niin tos pitää muistaa toi. Niin tää asento oli paljon helpompi. Niin mä tässä unohdin lukea nimet. Elder Who, Dreamborn God of Traveling and Sages. Of Travelers and Sages. Mitäs ihmettä? Okei, tossa on jotain lorea, mitä mä en nyt ymmärrä. Nyt oli toi helppo. Sitten lähtee seuraavaksi pelin. Siis tää on ehkä jopa mun niinku Gorb, Dreamborn God of the Beyond. Siis mun on pakko sanoa, että tää on ehkä mun lempibossi koko niinku, melkein koko pelissä. Tää on tosi, mä niinku tykkään tästä bossfightista ihan hirveästi. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta niinku, tää on vaan kiva tää bossi. Tää on tämmönen, niinku design on vaan täydellinen. Siinä oli Gorb. Ei kokonaan, juu. Mä vaan, mikä hitto on Gorb? Se on kysymys, mitä mä oon niinku miettinyt pitkään mun elämässä, että mikä on Gorb? Gorb on niinku Dreamborn God of the Beyond. Mä en ymmärrä mikä pakko meillä Team Trilla niinku on poistaa lattia. Et niinku heti kun, et niinku miten tehdään bossista vaikeampi? Lattia pois, tietenkin. Et juu, sehän tekee bossista vaikeampi, mutta se on aika halpa tekniikka mun mielestä saada tähän bossista vähän vaikeampi. Sinne meni Gorb. Ascended, sitten tehdään vielä Radiantilla Gorbi. Sitten Radiant.
Toi oli helppo toi. Kurbo on kyllä aika tommonen pois. Ja se niinku... Ja siis se on vaikea, jos sä et niinku osaa tappalaista vastaan. Eikö me kaikki oo? Ja mä tehdään sellaiselle vähän helpompia. Tehdään vähän vaikeampi seuraavaksi. Tehdään toi kun... Tehdään Grim. The Ravening God of the Trope. How grand a stage. Apua. Paras bossibiisi ikinä. Se on ehkä vähän tosi hyvä, kun tää niinku... Toi musa niinku ehdottais, että tässä niinku pitää niinku olla nopea ja silleen, mutta sitten niinku bossi... Tää tarvii ehkä eniten niinku kärsivällisyyttä tää bossi. Jos niinku rehellisiä ollaan niinku... Apua. Heti uudestaan. No niinku, tää on sitä eniten kärsivällisyyttä tarvitseva bossi ikinä. Apua. Että mä tykkään tätä Grimmissä. Tää on tämmönen Supreme Calamitas A. Apua. Ei ollut niin vaikea, ei ollut yhtään vaikea tietenkin. Eihän mikään näistä bossista ole vaikeita, ne on ihan sika helppoja, kaikki nää. Helpompi bossi joko pelissä. Tietenkin. Sitten Ascended. Ei ku pitää odottaa. Apua. Älä... Mutta se niinku... Oisit tää niinku... Tää biisi playlista, jos ei vielä oo. Tää on niinku paras Hollow Knight biisi kaikista. Ei mitään hätää, mä otin vain yhden damage. Itse asiassa näin kauan tulla nousta. Juu. Niin säkin oot tässä apua. Apua, mun pitää vetää... Juu, toi on sen ajan murhe. Toi on sen ajan murhe. Mä en tule vetämään purevesseliä vielä. Vähän.
Oh, Grand Estates. Apua! Et sä vaan heti! Et, miksi sä tekit tätä näin usein? Et oo tosissas. Apua. What am I doing? Miks? Miks? Häh? Miksi se teki noin paljon noita pallokalahyökkäyksiä, mitä ikinä onkaan? Miksi? Nyt en kyllä ihan ymmärrä. Oli niinku, et juu. Tuo oli kyllä, tätäkään myöskään tehdä. Ja nyt on kyllä sad. Grey Pretty South. False God conjured by the lonely. Disrespect. Noin, hei, no. Itto, siinä on koko peli helpoin bossi, jos jossain on. Apua. Okei. Ei ookaan. Apua. No juu, ei ollutkaan niin vaikea. Ascent. Apua. Okei. Toi oli tosi paha. Toi oli tosi lähellä. Juu. Toi oli oikeasti vaikea. Mm. Juu, toi oli vähän huolestuttava fightti, jos pitäisi sanoa. Tosta kytkintä. Attuned. Jotenkin, mikä... Oota hetki. No niin kuin mä vetää... Äijää. Eikö joo, vedin mä oikein. Eikö nyt joku oli väärin. Öö, Enraged Guardian, Shining God of Greed. Miksi? Tämä mitä lorea. Miksi tää on ahneuden jumala? Kun niinku, ei tää tehnyt mitään niin ahneita, se vaan vei tilaa penkillä, onko se se? Se vaan vei aika paljon tilaa penkillä. Ei se tehnyt mitään muuta pahaa ainakaan mun mielestä. Vai oliko se just se vaikein asia siinä? Apua?
Juu, nyt en kyllä ymmärrä. Miksi tää on ahneuden jumala? Kertokaa kommenteissa niinku. Juu, en tiedä. En tiedä ollenkaan. Apua. Juu, toi oli. Tätä on vaikea tääkin on tää Crystal Guardian. Loppuun, niin sekin on nyt Radiantilla. Seuraavaksi. Mä en voisi lopettaa niinku Radiantilla vetämisen, koska mä voisin nyt vaan niinku vetää silleen normaalisti, että ilman mitään niinku. Että kaikki pitää heti vetää Radiantilla, mä voidaan vaan. Tälläkin on niinku yksi parhaimmista niinku bossibiiseistä. Et juu. Hello. Sitten Ascent. Apua. Okei, nyt on paha. Okei, nyt on paha, nyt on paha, nyt on paha. Nyt ensimmäinen Ascended-kuolema. Mistä yhtäkkiä on vaikea, mutta niinku. Okei, tuo alkaa olla vaikea. Seuraavaksi pitää vetää. No se molemmat. Ujuma. Voisin nopea vetää nää, kun. No, nää on sen verran kiva tää Mantis Lord. Tämmönen pikkunen vaikeustauko. Apua. No niin. Joossa. Sisters of Battle. Mä en tiedä, mä niinku tykkään tästä fightit. Tää on niinku ehkä mun lemppari fighti koko kun tää on niin hemmetin. Tää ei oo niin vaikea, mutta ihan hirveen nopea. Apua. Apua. Piip. Siinä on nyt ensimmäinen. Eikä mä olin lukettanut vielä ton homman, että Sisters of Battle. A revered god of a proud tribe. Juu.
Hei, no nyt lähtee koko videopelihistorian vaikein bossi. Siis niinku rehellisesti tää on niinku, tää on vähän liian vaikea oman makuun, että niinku en pysty. En niinku, juu, hei, juu. Tosi vaikea on, juu, uskokaa nyt, tosi vaikea, juu. Ascend. Jipii. Et juu, tää mun gameplay saattaa vaikuttaa, että juu, on tosi hyvä pelaaja silleen, mutta en mä oikeesti oo, mä vaan niinku pelaan tätä niinku, vedän nää helpoimmat aina alta ensin, niinku, juu, niinku, en mä oikeesti oo näin hyvä. Mm, mm. Jep, siinä oli toi, eikö se ollut vielä Radiantilla? Eikö, oliko toi Radiantteja? En mä tiedä, että oli sen verran. Eikö laita, hitto, mulla on joku dement, hei se on tää. False Knight. Oli taas ihan jumalattoman vaikea, oh my god. Sitten lähtee seuraavaksi taas, eli Ascended. Hei, mitä? Orsekka A. Juu, no toi antaa vähän vaikeutta. Apua, juu, okei, juu. Mä luulen, että tää meni samalla logiikalla kuin toi edellinen. Unohdin, että Ascended meinaa, että se on vaikeampi. En mä niinku, että se on niinku... Vaikeuskin vähän vaikeampia. Juu. Seuraavaksi... Tänne sieltä 40 minuuttia kuvaushommaa, että tää video saattaa näköjään olla tässä, että... Juu, hei, kiitos kun katsoitte. Tässä on nyt, mihin me päästiin. Tuolla on Grim Radiantilla, Gorbong Radiantilla, Elderhu Radiantilla, Soul Warrior Radiantilla, Soul Master Radiantilla, Enrage Guardian Radiantilla, Crystal Guardian Radiantilla, sitten Broken Vessel on tuolla, mikä ihme onkaan, False Knight on tolla ja Ascender sitten Massive Mostark Radiantilla ja Sister of Battle on tolla. Että juu, kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Mukavaa päivän jatkoa tai illan jatkoa.